Olen Karosa Johanna ja perustin Ecoskinin 2017. Toimin aluksi yksin, mutta aika pian huomasin, etten itse kerkeä hoitaa kaikkia asiakkaita, joten olen ottanut sitten ihania kosmetologia tänne töihin ja nyt meitä on täällä 8. Me ollaan erikoistuttu kokonaisvaltaisiin hoitoihin, kasvohoitoihin, hierontoihin, kuten shiatsu- ja kuumakivihierontaan. Ihmisten kohtaaminen ja luonnonkosmetiikka on tosi lähellä sydäntä meille. Ecoskin on Mannerheimin katu 1 Porvoossa. Meillä on myymälä tuossa katutasossa ja sitten Day Spa 2. kerroksessa. Meillä on ihanat tilat yli 100 vuotta vanhassa talossa ja hoitohuoneita meiltä löytyy tällä hetkellä 8. Meidän katutasossa toimii luonnonkosmetiikan myymälä. Sieltä saa myös lahjakortit. Lisäksi samat tuotteet ja lahjakortit saa myös meidän verkkokaupasta ecoskin.fi. Ecoskinilla on hyvin keskeinen sijainti, eli me ollaan tässä vanhan kaupungin kupeessa. Hyvin pääsee kävellen, pyörällä tai julkisilla. Ja sitten löytyy myös parkkitilaa tuosta ihan läheltä. Mä olen itse ollut aina sellainen, että mä tykkään ostaa paljon kierrätettyä. Ja tämän vuoksi Ecoskinin kaikki kalusteet on pääasiallisesti 50-luvun tiikkiä. Lisäksi kaikki lakanat, pyyhkeet ostan aina pääasiallisesti ekologisempina vaihtoehtoina. Mulle ekologisuus on ollut tärkeä asia monen vuoden ajan, jonka vuoksi mä oon halunnut tuoda sen osaksi Ecoskinin liiketoimintaa myös sellaisille osa-alueille, jotka ei näy, kuten pyykinpesu. Tämän vuoksi me valitaan aina pyykinpesu- ja siivousaineisiin ne ekologisemmat vaihtoehdot. Ekologisuus ei ole Ecoskinin markkinointikikka, vaan se on ollut pitkään osa mun omia arvoja ja mä haluan tuoda myös tätä vihreää valintaa kauneudenhoitoalalle. Ja riippumatta siitä, millä alalla toimit, niin ekologisuuden voi aina tuoda liiketoimintaan. Ja mä haluankin omalla esimerkillä näyttää muille yrittäjille mallia. Löydät meidät ecoskin.fi osoitteesta ja lisäksi myymälässämme on aina ihonhoidon asiantuntija paikalla, jolta voit rohkeasti tulla kysymään apua ihonhoitoasioihin.